Erittäin paljon terveisiä Pohjois-Intiasta. Mulla on ollut suuri etuoikeus olla tänään yhdessä meidän kouluista, joita me Indian in Children työn kautta sponsoroidaan. Ja tässä mun sylissä on poika nimeltä Sankar, ja hän on todellinen sankari mulle. Hän on osa meidän tällaista kummityöprojektia, ja hän on itse asiassa mun ja mun vaimon kummilapsi. Ja on ollut ilo nähdä, miten hän on pärjännyt koulussa ja miten hän on mennyt elämässään eteenpäin. Kun hän tuli kouluun 7 vuotta sitten, hän oli todella aliravittu ja oli pelkkää luuta ja nahkaa ja paino noin 13 kiloa. Ja hänellä on geneettinen ongelma tämän asian kanssa, mutta me ollaan erityisruokavalion kautta saatu hänet kasvamaan ja ollut ilo nähdä, miten hän on saanut voimaa ruumiiseen ja sitä kautta myös menestynyt erittäin hyvin koulussa. Mä uskon siihen, että jos me halutaan katkaista köyhyyden kierre näiden ihmisten elämässä, näiltä alueilta, mitkä on todella köyhiä ja köyhimpiä koko Intiassa. Mä uskon, että koulutus on siihen avain. Meidän täytyy antaa heille tulevaisuus ja toivo koulutuksen kautta. Mutta me ollaan myös huomattu se, että pelkästään se koulutus ei riitä, vaan heidän täytyy myös saada ruokaa. Koska ruoan avulla he saa energiaa ruumiiseen ja jaksaa olla koulussa ja opiskella. Monille näistä lapsista se kouluruoka, mitä me annetaan, on ainut kerta, kun he saa ruokaa koko päivänä. Ja mä haluaisinkin kiittää teitä siitä, että ne pienet lahjat, mitä jokainen meistä antaa, ne tekee todella suuren eron ja sillä on todella suuri merkitys näiden ihmisten elämässä. Yksi koululounas maksaa 20-30 senttiä, mutta se koululounas antaa voimaa näille lapsille opiskella ja sitä kautta mahdollisuuden erittäin loistavan ja hyvän tulevaisuuteen. Joten kiitos tosi paljon siitä, mitä te teette. Kiitos.